Ja sitten putoo ja oikeeta. Ja vähän kääntää. Ja vasen perään. Pisto sisällä. Hyvä ja suoraa. Ja suoran päästä lähtee oikeeta. Ja oikeeta kääntää. Ja pikku suora ja oikeeta. Sinne vaan. Ja suoran päästä vasenta. Vähän laakeri on. Ei mitään kallu. Ja oikeeta tullaan. Ja oikeeta mäelle. Hyvä ja vasen loiva ja tullaan nypylle oikea laita ja vasuri lähtee tarkkana. Hyvä ja oikeeta. Ja vasen perään. Ja sitten valtion oikeen kautta vasen. Ja oikein ja kääntyy. Ja nyppy. Ja oikeeta loivasti. Ja vasen. Ja oikea perään. Ja vasen. Sinne vaan. Ja sitten oikeeta peltokurvia. Ja sitten tullaan kalliokupeeseen ja vasen. Hyvä, anna mennä ja nypyliin. Ja oikeeta. Sinne vaan. Ja oikeet. Ja vasenta. Pitkä. Ja oikeeta. Ja vasemmalle mäelle. Ja vähän kääntyy pyöreen pitkä. Tiukastoo. On, niin on vasenta. Ja oikeeta. Nypy yli. Ja pudottaudutaan. Ja oikeet. Ja vasen perään. Ja pikku nyppy. Ja oikealle linjaantuu. Ja nyppyä. Ja oikein. Ja vasen perään. Ja oikeeta lähtee loivana. Nypyn yli ja putoo. Ja vasen perään. Ja oikein. Ja vasenta lähtee pyöreenä. Ja sitten tarkkana tullaan nypylle. Tiukka jarru ja vasen. Ja valtion vasemman kautta oikein. Ja mäelle vasuria loivaa ja oikeeta. Ja nyppy ja oikein. Ja vasenta pyöreen. Ja vasen. Ja naanaa ja oikeeta. Loivaa sinne vaan ja nyppy. Ja vasenta. Ja vasenta jatkaa. Ja oikealle putoo. Hyvä. Ja vasuria. Ja vasenta rakennuksen jälkeen. Ja vasen risteys. Hyvä. Ja oikealle lähtee. Vaan nypylle. Ja oikeeta. Kautta vasen. Ja vasen jatkaa. Ja oikeeta loivana lähtee ja nyppy. Ja vasenta suoran päästä. Vähän irtosoraa on. Hyvä. Ja nostaa mäelle ja nyppy. Ja oikeeta. Hyvä.
Hyvä. Hyppyä perään. Hyvä. Ja oikeeta. Ja vasenta lähtee pyöreen. Ja oikee perään. Hyvä. Ja vasen ja kääntävää. Sinne vaan ja oikein. Kautta vasen. Anna mennä, sumputtaa vähän sinne vaan. Ja vasemman kautta oikein. Ja oikeeta. Ja vasen. Ja sitten tullaan 45 vasen. Terävät pojat. Paali sisällä. Ja oikeeta. Ja vasemmalle nypy yli. Ja jatkuu vasen nypyltä. Ja oikein perään. Ja vasen ja vähän kääntyy. Ne vaan. Ja suoran päästä oikeeta. Ja vasenta. Pyöree. Hyvä ja oikeeta. Ja oikee jatkuu edelleen. Ja vasen. Ja oikeen kautta vasenta. Ja oikeen. Ja vasenta. Nyppy yli. Ja oikeen. Ja nypyltä vasenta. Sinne vaan ja oikein. Hyvä. Ja vasemmalle putoo vähän. Ja nypy yli. Hyvä. Ja oikeeta. Nyppy. Ja kautta vasen. Vähän kääntää sinne vaan ja oikeelle. Hyvä. Ja putoo ja oikeeta. Ja sitten vasenta. Sinne vaan. Ja vasenta. Voi vittu, puhelin on taas tuo joo. Keskity ja oikeeta. Ja vasen. Ja alue. Ja oikee. Kautta vasen. Vaalea. Älä leikkaa, hyvää ja vasenta. Ja oikee. Ja sitten tullaan nypyn yli. Ja nyppy. Ja oikee. Ja vähän kääntyy. Ja vasenta. Ja nyppy oikeen. Ja sit huomio nyppy plus vasen piha-alue. Putoo vasuriin. Sinne vaan. Ja oikeeta. Ei kiree. Kestää. Ja nyppy ja kohta pudotaan vasuriin. Hana. Hyvä ja putoo. Ja silta mutkassa huomio. Oikee mutkas ja silta. Ja vasemman kautta oikeeta. Hyvä. Ja vasenta loivana. Ja oikeeta. Ja suoraan. Hyvä, anna mennä. Ei pidä pyörä. 9.16. Ei pidä pyörää oikein. Huonosti pitää, aika liukasta. Tai sit on vitun liukasta. Niin on.